Onneksi meillä on miehen autossa on talvirenkaat vielä. Minä äidiksi vaihtaa ne oman jo, mutta hänellä ne vielä on. Ja mä pääsin töihin. No. Mutta olen täällä nyt mun kahvikuppini äärellä jälleen. Minä niin aina tykkään videoissa juoda kahvia. Sitten voisin ottaa tästä ihan randomista. Otetaan randomin. Tää niinku, siis mulla on näitä pari. Ja mua nyt niin huvittaa, että koska näitäkin on joutunut jopa pari ostamaan. Sen takia. Ja pullon avaaja tässä tiettyjä.
jossa ei ole ollut viinipullon avaaja. Mä ostan aina paikallista viiniä. Nautiskelen siinä sitten illalla sitä. Niin meillä ei ole ollut mukaan. On pitänyt käydä ostamassa. Mä muistan itse asiassa ihan ensimmäisen kerran, kun me oltiin Egyptissä. Ostin sinne hotellihuoneeseen viiniä. Niin piti kulkea aika matkaa, että löytyi viinipullo-avaaja. Joo. Mutta tää on tosiaan, tää on nyt sitten Kreetan saarto. Tällainen matkamuisto. Tätä on ollut ihan käytössäkin jopa. Semmoinen reissu, kun se oli aika ahdistava reissu, mutta sitten jälkeenpäin ajattelin, että olisi kiva mennä uudestaan sinne joskus vähän semmoisella, ottaa ihan eri asenteen, koska minulle tuli aikamoinen kulttuurisokki siellä. Niin, mutta siellähän sitten kävi, että siellä tuli tämä maan sisäinen sota. Jos jotain halus vielä mennä kattoon, niin ehkä niitä pyramideja.
sitten enemmän, niin huomattiin, että no sieltähän tarttuu aina mukaan joku pieni esine. Ja sitten alkoi tulla sellainen, että joka reissulta pitää saada ainakin yksi esine. Eli yleensä me ei mitään sellaisia matkamuistoja oikein ostella. Yksi pieni esine mukaan meidän hyllyyn. Siitä tuli semmoinen tapa. Kreetan saarelta lähdetään vaikka käymään Israelissa. Ja Israelista tuli tämmöinen värikäs kameli. Tähän sarjaan kuului myös kalat. Tuli silloin toisella kerralla kalat tähän. Israelista taas tänne Kreikkoon, ja sieltä löytyy nyt tällainen, ja katsoin etukäteen, että tämä oli Minotaurus patsas, puoliksi ihminen, puoliksi härkä, ja kuuluu kreikkalaisiin mytologioon. Selvästi miehen valinta. Sen näkee kyllä. Minulla voi olla enemmän tuommoista vähän dibadabba. Hän on ajatellut, että hän ottaa tämmöistä mytologia juttu. Kirkkoja ja kappeleita.
lukios Nikolauksessa. Muistan paikankin, mistä ostin tämän. Se oli semmoinen tosi pieni hämyinen kauppa. Ja kun sinne pimeeseen kauppaan käveli sisälle, siinä istus edessä semmoinen vanha pariskunta, vanha mies ja nainen, jotka pitivät kauppaa. Ja sit sinne valot syttyi sitä mukaan sisälle, kun siellä kävi ahtaissa pienissä käytävissä. Siellä oli paljon matkamuistoja. Jotkut oli vähän pölyisiäkin. Mutta siellä oli semmonen ihana vanha tunnelma. Maksoi muutaman euron. Käytiin ostaa sieltä sitten tämän kotiin. Kisu.
Itse asiassa.